te tiedätte, että meikäläinen ehkä on sattunut ostaa tän My Summer Car Gamein. Täällä sitä ollaan, täällä sitä lähdetään kattelee, miten tätä peliä ajetaan. Niin, siinä on meillä kaljakeissi ja makkarapaketti. Mitä sen enemmän suomalainen mies tarvii? Ensimmäinen epistola on se, me pakataan tää auto ja me lähdetään etsiä meille ruokaa, koska mä alkoi heti pelottaa se, että kuoleeko tää ukko. Siihen, että tällä on jano ja nälkä, niin me lähdetään etsiä ensimmäisenä kauppaan, mistä me saadaan sitten jotain pöperöä tonne jääkaappiin, koska se ilmeisesti on tyhjä. Käydä tsekkaamassa. Jääkaapin sisältö on perus poikamiesboksin sisältö, eli sieltä ei löydy yhtään mitään. Kaljakeissikin oli tossa pöydällä lämpimässä. Mikäs sen parempaa kuin lämmin kalja? Ruoska ei käynnisty, hei! Kato, se lähti käyntiin. No niin joo, itse piti vaihtaa vaihetta, oho! Oi, mitä tää menee kauhees ludis heti? Mitä tää menee näin kovaa? Ihan hullu tykki tää auto. Kauheeta rallia. Tässähän joutuu olla Grönholmin poika, että pysyy tässä tiellä, kun on niin kaponen tie. Voisi ehkä keskittyä tähän ajamiseen. Ei sentäs auto hajonnut vielä. Miksi se toi ovi mene kiinni? Onks se nyt kiinni? Mitä mulla on toinenkin ovi auki? Mä laitoin sen kyllä kiinni lähties, en mä tiedä. Ovi kiinni. Mökki tätä 200, kyllä. Tietä 200, kunnes kortilla lataa. Se oli lähellä. Ja kummassahan suunnassa meillä on sitten kauppa. Rykipohja vs Loppe. Oo, mun makkarat putoo kohta. Ne ei saa putoo. Otetaan sinne tonne. Me tarvitaan niitä. Lähdetään katsoa rykipohjaa eka, että mitä sieltä löytyy. Mä en oo siellä käynyt. Hei, kaljakeissi! Kaljakeissi! Nyt täytyy tehdä jotain todella mullistavaa. Kaljakeissi on eessä. Ovi kiinni, noin. Jos siirretään sitä vähän, otetaan yksi kalja sieltä. Sitten lähdetään jatkaan matkaa. Ja tonne oli kilsa, ei kauhean pitkä matka. Eikä me sinne rykipohjaan selvitä tästä näin. Mikä tää oli? Kauhee hillitön kurvi. Mikähän vaihe meillä on taas? Nyt on joku tosi iso vaihe. Pääseekö tää nyt enää montus pois? Kyllä me täältä päästään vaikka kaljan voimaa sitten. Otetaan uutta bisse. Poika alkaa olemaan janone. Mitä tää auto? Hittolainen, kun ei oo ohjattavuutta yhtään. Väliltä kääntyy kun kunnon sukkulamato ja väliltä käänny ollenkaan. Päästään sinne rykipohjaan vielä ehkä ehjiin nahoja, ettei tarvitsisi soittaa sitten hinausapua tai... Huono jarrutte vehkeä, se on kyllä. Ei! Mitä tää tapahtuu? Ei käynyt kuinkaan lapsukaiset. Ojan pohjalla ollaan, mutta eiköhän me täältä kuulkaas vielä... Itte me löydetä johonkin suuntaan. Ollaan jossain puun sisällä, mutta ei anneta se haittaa. Tää on ihan sellainen keissi vielä, että me voidaan kyllä selvitä tästä näin. Ja nyt vaan ojasta pois. Mitä tää auto tekee? Mitä tää auto tekee? Eihän tää voi kaatua tästä näin. Hei. Nyt tarvitaan bissee. Tää ei menny niinku elokuvissa tää keissi. Ainakin kaksi. Nyt on vitutusbisset tässä näin kyllä. Pitää heittää kiroiluksi. Ei mitään. Oho! Pelastus! Sitten kun saatais tää auto vielä käännettyä tästä näin, kattokaa. Tän on ihan pakko kääntyä. Ei tarvitse olla tarpeeksi vahva. Jääks tänne ja auto nyt tähän? Rest in peace, ensimmäinen reissu kusi. Ollaan kaksi kertaa käyty nyt ojan pohjalla, siis samassa kurvissa mentiin. Mä yritin mahdollisimman hyvin ajaa tonne, että päästäis perille, mutta ei sit mitään tullut. Me lähdetään Loppeen kattoo, onko siellä kauppaa. Mä toivon, että me päästään täältä sitten perille johonkin, että tais vähän helpompi tie ajaa. Mitä sitä olisi kauppareissu ilman bisse? Jos ei osteta kaupasta, niin sitten juodaan matkalla. Eikö se näin mene? Vitsi, oliko se joku tyyppi? Näis kysymys on Loppe. Hello my friend! Tiedätkö mitä hei? On vähän kuusi hätä.
Anteeksi tää häiriö ja vaivan näkö, että mä pissaan sun päälle, mutta sähän olit jo laskenut itse alle. Haista vittu. Jo lähetä menee. Täällä ei ollut mitään meille. Vaan joku ihme heppikeiju tos noin dokaamassa. Varmaan sen takia, kun se on niin ruma. Tää peliä ilmeisesti on mua varten vaan. On nää takatuupparit hienoja autoja! Ei, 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 ei ojaan, ei ojaan, ei ojaan, ei ojaan! Kattokaa! Me löysimme tiemme johonkin. Missä me olemme? En tiedä, lähdetään selvittämään. Ovi auki! Täällä on taloja ainakin. Ja tässä näyttäisi olevan joku kauppa. Tää on vähän nyt joku väärä kauppa sitten. Tai joku autokauppa tai autoliike tai joku. Ja oi helvata, siinä on nätti auto. Voi uma! Nyt on kuule hieno auto. Me otetaan tää tästä. Venaatkaa hetki. Tuleekohan mulle kytä perään, jos mä lähden tuolla? Kello on ilmeisesti mennyt jo yli. Hei Spede, tulisitko avaa tän oven kiltisti, etkä polttais röökiä siellä? Oo. Mä haluisin tilaa sut tommoset hienot vanteet tuot hyllystä. Hei! Heppikeiju, tuo avaa ovi. Mä en jaksa venaa täällä. Täällä mä ryskytän tätä ovea, hei. Täällä näin, ala tulla. Mä näen sut, et sä oot siellä. Kaikkein tärkein meinas unohtuu. Hei, älä riko mun autoa! Kato, kun mä puhun sulle. Pääset koht pois sit. Mulla unohtu vaan mun kaljat tonne. Sit pääset, hei. Venaa nyt hetki siellä. Älä tee yhtään mitään ennen kuin mä saan kaljat täältä näin. Niin sit on kaikki ok, kun mä saan mun kaljat sinne autoon. Mä lähden ihan just jatkaa matkaa. Mulla jäi vaan kaljat tänne. Noi. Häh? Mun kaljat on sitten siellä. Mun kaljat! Pakko se on siirtää tää auto tästä näin. Mitä se tekee? Jätkä kiertää tuolta, kun mä siirsin tuon auto. Se olisi päässyt suoraan ajaa tosta noin. Tää kaljakeissi taisi olla tiellä. No, hyvä, että et ajanut mun kaljojen päälle. Olisin kyllä ollut tosi vihanen. Olisin joutunut taas aloittaa tän peli uudestaan, kun kaljat olisi loppunut kesken. Jes. Nyt on kaljat siellä. Meillä on hieno auto. Missä mä nyt taas olen? Tää on tosi vaikea tää auto ajaa. Mä tein tuot puskan läpi vaan. Pääsee. Hei, please. Vaikeuksien kautta voittoa. Me saatiin uuspa... Oh! Kunno drifteri kärrytää. Eihän tällä autolla pysy tiellä. Ja tää ei käänny, kuulkaas, yhtään mihinkään. Ei helvatta, tää kyntää enemmän kuin lakisalli. Eihän me voida ottaa tätä. Auttaisko isompi vaihe mitä? No, lähdetään sittenkin tänne toiseen suuntaan. Nyt on isompaa vaihetta, niin... Tällä onkin vähän vaikeampi sitten ajaa eteenpäin. Meidän kaljat on taas pulassa siellä. Mä oon tässä tunnin pyörinyt ja kattokaa muuta, alkaa olemaan pikkasen jano pojalla. Nyt on pakko lähteä jatkaa matkaa. Tää ei ollut mun keissi tää. En oo jättänyt autoa tähän, enkä oo koskaan kokeillut. En oo ajanut sitä enkä mitään. En oo juonut, en mitään. Kaikki menee ihan hyvin. Mä lähden kaljojen kanssa pois. Ja otetaan tosta korista yksi kalja samalla kun kannetaan sitä. Se ei ollut mun auto. Se ei todellakaan ollut mun auto. Meni 10 minuuttia varmaan kun me päästiin tosta tonne. Sinne se auto jäi. Ei. Ei enää ikinä tota autoa. Se jää siihen venailee kiltisti. Me tarvitaan yksi bisse vielä lisää. Jos tää ei oo nyt auki, niin sitten tapahtuu hirveitä. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Nyt on ihan pakko. Kauhee kusihätää. Jäbä ei tuo avaa ovea. Sä et vaan tuu avaa sitä ovea. Siis sä et oo tosissa säijä. Sä oot kyllä yksi kyrvän syy. Tää äijä jäi vuotaa tähän näin. Virtsankarkailu on vissiin tällä äijällä ongelmana sitten. Kaljakeissi kyyti ja lähdetään jatkaa matkaa tällä meidän hirveellä roskalla. Mä olisin halunnut päästä tästä eroon, mutta pakko se on lähteä tällä jatkaa sitten tämän matkaa. Ja tämä meidän reissu ei kauhean onnistunut ole, kun me ei olla vielä löydetty mitään ostettavaa. Tää oli tämän reissu idea, että mä löydän jotain ostettavaa ja käydään vähän katselemaan, että minkälainen mesta tää on. Että ei täältä mitään löydy. Mitäs tää nyt on? Häijä vaan ajaa mua päin. Jatka vaan matkaa, töhö.
Se vaan paukutti. Mitään sanomatta. Saattele, että tää on niinku yksityistie ja se on sen käytössä. Ei väistetä ollenkaan. Mä en kerännyt väistää. Siis mullahan oli aivan kauhea vauhti siinä kohtaa. Ja kännissä olevat kuskithan ei tietysti väistä missään nimessä. Se oli varmaan se sama Pete, mikä venassi silloin siinä auton takana. Ihan varmasti. Oli samaa näköä siinä kaipparissa. Mä tunnistin heti sen. Samanlainen tukka ja kaikki oli hää. Ei! Nyt vaan ihan maltillisesti tästä näin eteenpäin, niin ei tapahdu mitään. Ei tapahdu mitään! Tää me saadaan tää nyt hinattua täältä sitten. Meidän pitää kuulkaas lähteä hakemaan reaktoria. Ja mehän jatketaan ensi kerralla sitten tästä, jos haluatte vielä nähdä video. Kommentoikaa ihmeessä, että haluatteko vielä nähdä lisää. Eiköhän tästä saada sitten vähän hauskempia jaksoja, kun päästään tonne kylille ajelemaan ja päästään jossain vaiheessa kasailemaan sitä moottoriakin sitten.